Eli aiheena nyt on, miksi kirjoitan. No, voin todeta, että kirjoittaminen kiehtoi minua jo lapsena. Ja ensimmäinen romaanini, siis lainausmerkeissä, syntyi kun olin noin 10-vuotias. Ja muistan enää, että siinä oli kauniit vaaleanpunaiset kannet, niin kuin pikkutytöt tykkää vaaleanpunaisesta. Ja tarinan sankaritar joutui jotenkin veden varaan. Ja sieltä lumpeenlehtien seasta pulikoimusta hänet pelasti uljas ritari, ja loppu oli tietenkin onnellinen. No, tämän opuksen elinkaari katkesi kuitenkin traagisesti alkuunsa, kun kirjailija silppusi teoksensa tilapäisessä itsekritiikin puuskassaan. Ja sitten kun aikuistuin, niin kirjoittelin aluksi jonkin verran runoja. Ja runoissa kiinnosti se, miten vähillä sanoilla voi ilmaista asioita ja miten paljon sanomatta jää rivien väliin. Ja sieltä kukin lukija sitten tulkitsee runon sanomaa omalla tavallaan tai jättää tulkitsematta. Ja myöhemmin sitten innostuin kirjoittamaan proosaa, eli suorasanaista kaunokirjallista tekstiä, kertomuksia, pakinoita, novelleja ja pitempiä tarinoita ja sitten romaanikäsikirjoituksia. Ja minusta tuli tyypillinen harrastajakirjoittaja. En minä sentään kirjailija ole, kuten tuossa ohjelmassa sanottiin, että vaan nauratti nähdä sen. No paljon olen kirjoittanut, mutta työelämässäni erityisesti mä joudun kirjoittamaan paljon asiatekstiä ja tieteellisiä julkaisuja. Ja tieteellinen kirjoittaminen ainakin luonnontieteissä niin on hyvin kurinalaista. Tekstiin ei saa jäädä monitulkintaisuutta eikä mitään porsaanreikiä, joista kriitikot pääsisivät tekemään omia vastaväitteitään ja kiistämään esittelemäni tutkimuksen tulokset. Ja kaikki tulokset pitää selittää juurta jaksain ja perustella järkevästi. Ja kun mä niin paljon työssäni kirjoitin tällaista tieteellistä ja asiatekstiä, niin silloin niin sanotusta luovasta kirjoittamisesta tuli minulle ihan henkireikä. Aloin kehitellä pitempiä tarinoita, joissa sain irrotella ihan mielin määrin, kehitellä juonikuvioita ja henkilöhahmoja ja yrittää miettiä, mennä niiden henkilöiden pään sisään ja miten he reagoivat ja niin edelleen. Ja kirjoitin niin, että vain taivas oli mielikuvituksen rajana. Ja kaunokirjallisessa tekstissä saa olla porsaanreikiä ja itse asiassa tekstissä pitää olla aukkoja, jotka sallivat lukijan tehdä omia tulkintojaan. Ja lukija on aina kingi. Jokainen lukija tulkitsee omasta näkökulmastaan ja taustastaan sen tekstin ja se tulkinta voi olla aivan eri kuin mitä se itse kirjoittaja on ajatellut. Mutta se on silti ihan oikein, se lukijan tulkinta. Mutta arvatkaapa, oliko helppoa siirtyä tieteellisestä kirjoittamisesta kaunokirjallisen romaanin kirjoittamiseen? No, ei tietenkään ollut. Huomasin koko ajan, että selitän liikaa, enkä jättänyt lukijalle yhtään tulkinnanvaraa. Olin tottunut kirjoittamaan älyn avulla, niin sanotusti päällä, ja toisille tieteentekijöille. Ja nyt pitikin alkaa opetella kirjoittamaan sydämellä, ihmisille, tunteville lukijoille. Ja siinä minulla kyllä riittää yhä oppimista. Ja ensimmäinen romaanini olikin eräänlainen toden eli faktan ja kuvitteellisen eli fiktion risteemä. Mistäs minä sen nyt? No niin. Ja tämä Nordbooks-kustantamon yli 10 vuotta sitten kustantama Paikalla ystäväni on romaanimuotoinen matkakertomus Paikalilta. Ja siinä täysin kuvitteelliset henkilöt seilaavat paatilla, jota he kutsuvat omulitynnyriksi, pitkin Paikalia ja ihan todenmukaisessa ympäristössä. Ja
tässä kirjassa itse olen ollut luontoretkellä siellä Paikaljärvellä 2000-luvun alussa. Enäähän sinne ei varmaan pystyisi menemään. Ja mä sain idean sieltä tähän kirjaan. Ja kirjassa nuori biologi Salla testautuu rahapulassaan suomalais-venäläisen tutkimusretkikunnan pariviikkoiselle kenttätyöjaksolle Siperiaan Paikaljärvelle. Ja tästä matkasta tulee Sallalle silmiä avaava löytöretki Paikalin alueen upeaan luontoon. Ja samalla siitä tulee matka hänen elämänsä kipupisteisiin, pettymysten ääni alkaa mennä ja surun kohtaamiseen ja uusien mahdollisuuksien voivattamiseen. Sitten tämän Paikal-kirjan lukijoilta tuli mulle paljon palautetta, että he haluaisivat lukea lisää tämän Sallan elämästä. Ja niinpä minä aloin kirjoittaa jatkoa tälle Sallan tarinalle, mutta palkkatyö haittasi todella pahasti harrastuksia ja ei minulla ollut aikaa oikeastaan keskittyä muuhun kuin töihin, palkkatöihin, ja käsikirjoitus lojui keskeeräisenä pöytälaatikossani vuosikausia. Mutta vähitellen sitten päädyin kirjoittamaan Sallan elämästä muutaman vuosikymmen hänen paikalliretkensä jälkeen. Ja tämä toinen romaani Yhteys on ilmestynyt vasta viikko sitten. Ja tämä on Momentum-kirjojen, joka on osa tuota Aviadorin kustantamaa, heidän kustantamansa. Kirjassa tämä sama Salla on jo keski-ikäinen ja tietenkin yhtä ja toista on ehtinyt tapahtua hänen elämässään tällä välillä. Ja Salla toimii vielä osa-aikaisena tutkijana yliopistolla, mutta hän toimii koirahoitola-yrittäjänä ja hänellä on lemmikkinä Saksan paimenkoira-uros Ami, jota hän kouluttaa ja josta on tullut hänelle yhä tärkeämpi ystävä. Mutta sitten eräänä päivänä tämä Salla saa kirjeen ja tämä kirje nostaa hänen mieleensä hämärän muistikuvan menneisyydestä. Ja tätä muistikuvaa ja tätä menneisyyden tapahtumia hän on yrittänyt kauan torjua. Mutta ne tulivat kuitenkin sinne mieleen ja yhtäkkiä Sallan pelot, toiveet ja arki sekoittuvat ja hän joutuu tekemään valintoja. Ja kun sattuu, että hänen turvalliset arkirutiininsakin järkkyvät, niin hänellä ei ole enää muuta vaihtoehtoa kuin alkaa etsiä totuutta vuosikymmenten takaisista tapahtumista. Ja tämä kirja on kirja muistamisen roolista oman identiteettimme luomisessa. Että mitä me muistamme? Voiko muistimme luottaa? Entä jos kaikki tapahtuikin aivan toisin kuin me muistamme? Ja miten muistiamme manipuloidaan? Ja myöskin miten propaganda vaikuttaa. Ja tämä on kirjoitettu tosiaan paljon ennen kuin saimme edes tietää, mitä tuolla itärajan takana tapahtuu. Ja romaanin tämän yhteyskirjan toisena teemana on yhteys. Eli merkityksellinen yhteys asioiden ja muistamisen välillä, tai kahden ihmisen välillä, tai vaikkapa ihmisen ja hänen lemmikkinsä välillä. Ja tässä kirjan kannen kuvassa on kaksi puuta, ja näette tuolla alhaalla siinä on piirretty, graafikko on piirtänyt, että niillä puilla on juuret yhteydessä toisiinsa. Ja näin on oikeasti luonnossakin, että maan alla luikertelevat puiden juuret ovat yhteydessä toisiinsa. Ja me ei tietenkään, kun me siellä metsässä kuljetaan, nähdä niitä, mutta siellä ne ovat ne juuriyhteydet vuosikymmenestä toiseen. Ja tämä kirja on myös kertomus vuosikymmenten ylikantavasta luottamuksesta, rohkeudesta, välittämisestä ja myös kaipuusta. Miksi siis kirjoitan
Että niin kuin me ollaan nyt nähty, joku toinen tekee käsitöitä tai puutöitä, maalaa tauluja, säveltää tai esittää musiikkia ja niin edelleen. Ja jokaisella on näihin omat syynsä. No, minulle tämä kirjoittaminen on tapa käsitellä asioita. Ja se auttaa hahmottamaan maailmaa ja pohtimaan sen moninaisia ilmiöitä. Ja näin perusrehellisenä ihmisenä tunnustan kyllä, että välillä on hirveän hauskaa. Se pitää ihan satuja, tarinoita. Ja tarinoitahan nämä kuvitteelliset, fiktiiviset kirjat onkin. Vaikka siellä voi olla jotakin linkkiä todellisuuteen, mutta esimerkiksi tässäkin näissä kirjoissa niin tämä Salla en ole minä, vaan se on ihan kuvitteellinen henkilö. Ja ennen kaikkea mä olen onnellinen, jos minun kirjani onnistuu koskettamaan lukijaa ja ehkä avaamaan uutta näkökulmaa maailmaan ja elämään. No, sitten vielä tiedoksi, että tuo paikalla-kirja on loppuun myyty, mutta sitä löytyy hyvin kirjastoista. Ja tämä yhteyskirja tosiaan on nyt ihan uusia, se näkyy jo kustantajan sivuille ja tulee aikanaan sitten julkiseen levitykseen. Mutta minulta sitä saa ostaa kustantajan OVH:lta halvemmalla täällä paikan päällä. Että mulla on noita laatikollinoita kirjoja, jos jotakuta kiinnostaa. No sitten lopuksi haluaisitteko te vielä kysyä jotakin aiheeseen liittyvää? Että